Hei, olemme Annukka ja Tommi Suonpää, Harjavallan helluntaiseurakunnan pastoripariskunta. Tänään kotisohva studiossamme käsittelemme aihetta, minkälainen on profetian armolahja. Haluamme tämän videon kautta haastaa sinua kasvamaan rakkaudelliseen, tasapainoiseen ja raamatulliseen kristityn elämään, jossa profetian armolahjalla on oma paikkansa. Tarkoituksenamme on ohjata sinua mielenkiintoiselle löytöretkelle, innostavaan yhteistoimintaan Jumalan kanssa arjen keskellä. Teemme sen vastaamalla tässä videossamme Raamatun pohjalta seuraaviin kysymyksiin. Mikä on profetian armolahja? Onko raamatullista pyytää tätä lahjaa ja miten profetian armolahja ilmenee? Ensiksi pohditaan, mikä on profetian armolahja. Profetian lahja on Pyhän Hengen vaikuttamista armolahjoista yksi, johon liittyy kyky välittää sanoma Jumalalta. Paavali käyttää armolahjoista sellaista sanaa kuin karisma. Se tarkoittaa lahjaa, joka on annettu armosta ilman ansioita. Ensimmäisen korintolaiskirjan luvussa 12 Paavali opettaa hengellisistä lahjoista. Hän toteaa, että armolahjoja on erilaisia, mutta Herra on sama. Hän antaa hengen ilmetä kussakin yhteiseksi hyödyksi. Ensimmäisessä korintolaiskirjassa luvussa 14 jakeessa 3 meille sanotaan, profetoiva puhuu ihmisille rakentumiseksi, kehoitukseksi ja lohdutukseksi. Toisinaan profetian lahja saattaa ilmetä myös Jumalan antamana toimintaohjeena tai toimeksiantona. Profetian lahjalla oli alkuseurakunnan elämässä tärkeä tehtävä. Kerran saimme selvän kehoituksen antaa tietyn rahasumman eräälle henkilölle suuressa hengellisessä tapahtumassa. Kun sitten tavoitimme kyseisen henkilön ja ojensimme tuon rahasumman hänelle, sanoen, että koimme sydämessämme, että Jumala haluaa meidän antavan tämän sinulle. Hän huokaisi ja sanoi, että nyt tuli bensarahat, että pääsen takaisin kotimatkalle. Me emme tienneet hänen rahahuolistaan mitään. Kreikan kielen eli Uuden testamentin alkukielen sana profeteia tarkoittaa eri asiayhteyksissä jumalallisen tarkoituksen ja tahdon ilmaisemista tai tulkintaa. Teon sanan profeteuo-merkitys on julistaa innoitettu ilmoitus tai ilmestys, kertoa jostakin salatusta tai paljastaa salaisuuksia, kertoa ennalta jostakin tulevasta. Tässä joitakin aikoja sitten sain puhelimeeni viestin, että rukoilisin erään henkilön työasioissa johdatusta ja mä en tiennyt yhtään, mitä työtä hän oli tehnyt. Sitten kun mä aloin rukoilla, niin mä koin, että Jumala näytti mulle pari ovet, joiden takana oli lapsia. Mä välitin asian viestinä hänelle ja sain sitten takaisin viestin myöhemmin tältä henkilöltä. Ja hän kirjoitti, että hän oli ollut aivan muissa töissä, mutta nyt hänelle oli tarjottu työtä päiväkodista. Ja hän koki tämän mun viestin vahvistava häntä tuossa tilanteessa. Onko raamatullista pyytää profetian armolahjaa? Ensimmäisessä korintolaiskirjeessä luvussa 14 jakeessa 1 meille sanotaan, tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää innokkaasti saamaan hengellisiä lahjoja, varsinkin profetoimisen lahjaa. Meitä kehoitetaan tavoittelemaan siis innokkaasti armolahjoja, erityisesti profetoimisen armolahjaa. Meitä kehoitetaan samaan intohimoon tavoitellessamme Jumalan rakkauden ilmestymistä meidän luonteessamme. Kunnioittava ja rakastava
elämän asenne ohjaa toimimaan Jumalan kunniaksi ja lähimmäisemme parhaaksi. Koen sanoa jollekin ystävälle, että sinulla on jo profetoimisen lahja. Vaikka olet ollut asiassa epävarma, pyydä Herraltamme uskoa käyttää armolahjaasi. Armolahjat on tarkoitettu kaikille, jotka ovat antaneet elämänsä Jeesukselle, eli tulleet uskoon. Raamatun mukaan jokainen, joka uskoo Jeesukseen, Kristukseen, pelastuu. Ja Paavali kirjoitti ensimmäisen korinttilaiskirjeen vastatakseen uskoon tulleiden kysymyksiin. Ja yksi opetusaihe oli hengen lahjat, joihin tämä profetiakin kuuluu. Luen täältä ensimmäisen korinttilaiskirjeen 14. luvusta jakeet 12 ja 13. Samoin on teidän laitanne. Koska siis tavoittelette innokkaasti henkilahjoja, pyrkikää saamaan niitä runsaasti seurakunnan rakentumiseksi. Siksi se, joka puhuu kielillä, rukoilkoon, että kykenisi selittämään kielet. Tässä on käytetty kreikan sanaa proseukhomai, joka tarkoittaa rukoilemista, kääntymistä, rukouksessa Jumalan puoleen ja rukouksessa pyytämistä. Voit pyytää armolahjaa rukoillen kääntyen Jumalan puoleen. Miten profetian armolahja ilmenee? Profetia saattaa ilmetä ajatuksina, sanoina, kuvina, näkyinä, ilmestyksinä, sävelinä, unina, tuntemuksina, vaikutelmina, kehottaa tai tehtävän antoina. Profetoija ei aina välttämättä ymmärrä näkemäänsä tai tiedä, kenelle sen kertoisi. Itse pyydän Jumalalta selkeyttä asiaan ja viisautta sen esittämiseen. Apostolien tekojen luvussa 16 kerrotaan, kuinka Paavali ja Timoteus kulkivat Mysian ohi ja menivät Troakseen. Yöllä Paavali näki näyn. Makedonialainen mies seisoi hänen edessään ja pyysi, tule yli Makedonian ja auta meitä. Kun hän oli nähnyt tämän näyn, he pyrkii heti lähtemään Makedoniaan, sillä he ymmärsivät, että Jumala oli kutsunut heidät julistamaan siellä evankeliumia. Tässä tilanteessa lähetystyöntekijöiden tiimi oli ymmärtänyt näyn merkityksen heti. Luen täältä ensimmäisen korinttolaiskirjeen 14. luvusta vielä jakeesta 5. Tahtoisin teidän kaikkien puhuvan kielillä, mutta vielä mieluummin tahtoisin teidän profetoivan. Jumala haluaa, että sinä voisit olla vuorovaikutuksessa Pyhän Hengen kanssa. Lahjan tarkoituksena on rakentuminen. Ensimmäisessä korinttilaiskirjassa luvussa 14 jakeessa 3 meille sanotaan, profetoiva sen sijaan puhuu ihmisille rakentumiseksi, kehoitukseksi ja lohdutukseksi. Rakentuminen on kasvua uskossa ja ihmisluonteessa. Profetian tarkoitus on rakentaa yksilöä, seurakuntaa ja keskinäistä yhteyttä. Se voi toimia vahvistuksena johdatuksessa ja lujittaa Jumalan tahdonmukaista elämää. Eräs avioliitto natisi liitoksissa ja rouva pyysi rukoustukea minulta ja siinä koi voimakkaasti, että Jumala haluaa antaa voimaa tuolle naiselle rakastaa miestä. Olin hetkeä aikaisemmin saanut johdattaa tämän naisen uskoon. Inhimillisesti katsoen tilanne näytti ihan toivottavalta, rehellisesti sanoen. Mutta tuo nainen sai ihmeellisen rakkauden miestään kohtaan, vaikka ne olosuhteet ei vielä pitkiin aikoihin muuttuneetkaan. Ja tämä nainen kertoi sitten vuosia myöhemmin, että nyt hän on onnellinen vaimo ja kiitteli, että uskalsin välittää tuon viestin. Jumalalta tullut rakkaus
teki ihmeen avioliitossa. Mä koen sanoa sinulle, joka olet saanut jo vuosia sitten profetoimisen armolahjan. Miehesi arvostelee ja kritisoi sinua sen käytössä. Mutta ole uskollinen. Jumala on se sinulle antanut ja hän pitää huolen tästä sinulle kipeästä asiasta. Hän hoitaa sen vielä voittoon. Profetian lahjan toisena tarkoituksena mainittiin kehoitus. Tässä käytetään kreikan kielen sana on parakleesis. Se tarkoittaa rohkaisua ja voimakasta kehoitusta, vahvaa vetoamista, lohduttamista ja vahvistamista. Kehoitukseen voi sisältyä toisen rohkaiseminen uskossa ja elämän suunnassa. Profetian lahjan tarkoituksena on heijastaa Pyhän Hengen luonnetta. Haluaisitko sinä tavoitella Jumalan päämääriä yhdessä hänen kanssaan? Kun käytät armolahjojasi, silloin palvelet Herraasi. Se on suuri etuoikeus ja se on armoa. Kehotusta, joka merkitsee myös rohkaisua, tarvitaan sekä levolliseen luottamukseen että työhön tarttumiseen. On tilanteita, joissa tarvitsemme rohkaisua ja kehoitusta, joka antaa meille voimaa toimia. Koen sanoa jollekin ystävälle, että olet hämmentävien muutosten keskellä. Älä pelkää. Herra on sinun kanssasi ja hän auttaa sinua. Tulet vielä kiittämään Herraa myös näistä muutoksista. Lohduttaminen on kolmas Paavalin mainitsemista profetian lahjan tunnusmerkeistä. Tässä on käytetty kreikan kielen sanaa paramythia, joka tarkoittaa lohdutusta ja lohduttamista. Sanaa käytetään surullisen tai masentuneen lohduttamisena ja rohkaisemisena. Profetia tuokin monesti lohdutuksen. Jumalan rakkaus parantaa sisäisiä haavoja ja Pyhä Henki antaa voimaa koetusten keskelle. Profetia voi olla myös nuhde, eli kehoitus parannukseen, kuten profeetta Naatanin nuhdellessa kuningas Daavidia. Tämä kertomus löytyy Raamatusta toisesta Samuelin kirjasta luvusta 12. Daavid kohtasi elämässään rahan, seksin ja vallan kiusauksen. Väärin käytettynä nämä kolme elämän luonnollista asiaa aiheuttavat tuhoa ihmissuhteissa, yhteiskunnassa ja jumalasuhteessa. Vaikka Daavid lankesikin syntiin, hän katui ja nöyrtyi ihmisten ja Jumalan edessä. Hän sai Jumalalta anteeksi. Armolahjojen on tarkoitus välittää Jumalan armoa. Koen sanoa jollekin ystävälle, että olet eksynyt hengellisesti kuin pimeään metsään. Tiedosta tarvitsevasi apua. Lähesty tosissasi Herraamme, hän voi sinua auttaa. Kehotus voi siis olla joskus nuhde, eli kehotus mielen muutokseen. Parannus on mielen muutos, jossa me käännytään Jumalan puoleen ja tehdään täyskäännös pois syntielämästä. Nuhteen tulisi olla rakentava, ei koskaan nolaava. Ja siinä tulisi kaikua hyvän paimenen ääni eksyneille lampaille. Kun kerrot seurakunnassa tai jollekin yksityiselle henkilölle profetian sanoman, on hyvä aloittaa. Koen, että Jumala haluaa sanoa sinulle ja sitten kertoa asia. Koska me emme ole erehtymättömiä, niin sen tähden ei ole hyvä sanoa, että näin sanoo Herra. Raamatunkin mukaan armolahjojen sisältö tulee arvioida. Jumala ei koskaan puhu Raamatun sanaa vastaan. Ensimmäisessä Tessalonikalaiskirjeessä luvussa 5 jakeessa 19-21 sanotaan: henkeä älkää sammuttako, profetoimista älkää väheksykö,
mutta koetelkaa kaikki ja pitäkää se, mikä on hyvää. Entä jos koemme, että meidän pitäisi tuoda profetia, mutta emme uskalla? Muistetaan seuraava armollinen Raamatun kohta. Roomalaiskirjassa meille sanotaan luvussa 12, jakeessa 6. Se, jolla on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kun hänellä on uskoa. Tänään olemme halunneet haastaa sinua tavoittelemaan profetoimisen armolahjaa, kuten Raamattu kehottaa. Itse olemme saaneet nähdä tämän lahjan avulla huikeita näköaloja Jumalan mahdollisuuksiin. Perustana on Jeesuksen vuodatetun veren voima. Golgatan ristillä Jeesuksen lunastustyö meidänkin syntiemme sovitukseksi. Jumala siis antaa tämän lahjan ja meidän tehtäväksi jää ottaa se vastaan ja virittää se palvaksi. Jumalan valtakunnassa Jeesuksen seuraajilla kaikkihan on vapaaehtoista, mutta rohkaisemme sinua anomaan profetoimisen armolahjaa ja virittämään palavaksi, jos sinulla jo on tämä lahja. Toinen Timoteus kirje luku 1 ja 6 sanotaan, muistutan sinua virittämään palavaksi Jumalan armolahjan, jonka sait. Riku Rinteen sanoin, kaikkivaltias Jumala haluaa meidän menevän kohti ääretöntä ja sen yli. Hiljennytään vielä loppurukoukseen. Rakas taivaallinen Isä, me kiitämme sinua, että sinä olet rikas antaja. Sinulla on paljon lahjoja. Ja mä rukoilen, että ystävä, joka katselee nyt tätä videoa, saa halun lähestyä sinua. Saa halun anoa sinulta vielä enemmän kuin mitä hän on tähän asti saanut lahjoja. Kiitos Jeesus sinun armosta. Kiitos, että sinun veresi on vuodatettu ja me saamme armosta olla sinun pikkupalvelijoitasi. Kiitos Herra, että sä rakastat meitä ja rohkaiset meitä, siunaat meitä jokaista. Anna rohkeutta meidän käyttää näitä lahjojamme. Siunaa ystävääni, joka epäröi, epäilee ja vähättelee itseään. Kiitos, että Jeesus, sinä et niin tee, vaan sinä rohkaiset menemään eteenpäin. Jeesus, sun nimessä ja veressä rukoilen, että me saamme nähdä enemmän sinun tekojasi oman elämämme kautta. Rukoilen sitä ystäväni elämään myös. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Aamen. Aamen. Ole ystäväni siunattu. Hei. Jeesuksen siunaamaa talven jatkoa sinulle. Hei hei.